Numero 8, keskikokoinen perunkarvaton koira Meelo, jokimies Itä-Helsingin agility-harrastajista. Valmistautuvat numerot 9, Mokka, 10, 11, Ronja ja 12, Sille. Seuraava koirakko voi edetä aina tuonne lähtöalueelle silloin, kun edellinen koirakko on tuolla A-esteellä, eli esteellä numero 9. Näin saadaan luokat ripeästi alusta loppuun ja kaikki 227 tänään starttaamaan koirakkoa läpi ennen kuin ollaan yöpimeydessä. Ojankon koiraurheilukeskus sijaitsee Ojankon ulkoilualueen lounaiskulmassa. Muistattehan, että koirat tulee pitää kytkettyinä kaikilla kävelyteillä ja ulkoiluväylillä, jotka ympäröivät Ojankon aluetta. Ulkoilualueita on kyllä paljon, joten käyttäkäähän hyväksenne kaikki ihanat metsät ja polut, joita löytyy tältä Ojankon alueelta. Valitettavasti tänne mahtuu myös hieman